Huomenta päivää. Tällä kertaa Salaman ohjeluvusta vähän juttua. Aloittelijalle nyt riittää tieto, että mitä suurempi ohjeluku, sitä tehokkaampi salama. Se ei sen ihmeempää ole, mutta mikä se ohjeluku on ja mitä sillä voi tehdä, niin raapastaan hiukan pintaan. Salamakuvaus on muutenkin vähän mielenkiintoinen aihealue, sillä voisi tehdä vaikka mitä. Mutta ohjeluku saadaan, kun etäisyys kerrotaan aukolla. Se on niin yksinkertaista. Nyt tässä hommassa on se, että se etäisyys on metrejä aukkoon, mikä on, mutta mikä se etäisyys tarkalleen ottaen on, niin kyse on siitä etäisyydestä, jolla se salama valaisee kohteen oikein. Jos se on liian lähellä, se on ylivalottunut, jos se on liian kaukana, niin se jää tummaksi alivalottunut, niin se tietty kohta, missä se on just kutakuinkin oikein valottunut, niin siitä otetaan etäisyys ja sitten saadaan se ohjeluku. Ohjeluku ilmoitetaan aina, tai yleensä, iso 100-arvolla. Ja kun Suomessa ollaan ja miksei muuallakin Euroopassa, niin se on myös metri on sitten se toinen. Jos ohjeluku tuntuu olevan kovin suuri, niin esimerkiksi Amerikan mantereella, jos aina käyttää jalkoja, niin siellä se, millaisessa nyt oli, oliko se 3,3 taitaa olla se suure, tai kerroin, muistaakseni ainakin on, eli 30 jalkaa vähän alle 10 metriä, mutta kun se jalat siirretään tuonne etäisyyteen, niin siitä tulee aika iso luku sitten ohjeluku, mutta se pitää huomioida, jos sieltä päin vaikka salamalaitetta tilaa. Toinen on, että jos se ilmoitetaan iso 200-arvolla, niin se nostaa sitä ohjelukua. Jos nyt tästä luntataan, niin iso 200, niin se on 1,41 kerroin. Mikä tarkoittaa, että esimerkiksi tämä mun salamalaite, joka on 5,5 ohjeluvultaan, niin iso 200-sellahan, niin tästä saataisiin sitten suunnilleen 78 ohjeluvuksi. Tässä on nyt tämmöinen, kannattaa katsoa sieltä teknisistä tiedoista, että se on ilmoitettu ensinnäkin etäisyys metreinä ja iso arvo on 100, niin silloin on vertailukelpoisia täällä Euroopan mailla, Euroopan alueella nyt ainakin. Ja tietysti kun kaavaan, että ohjeluku on etäisyys kertaa aukko, niin sitten jos me tiedetään ohjeluku ja etäisyys, niin aukko saadaan, kun ohjeluku jaetaan etäisyydellä ja etäisyys saadaan, kun ohjeluku jaetaan aukolla. Se on verrattain yksinkertaista matematiikkaa vielä tässä vaiheessa. Sitten tämä ohjeluku, niin se yleensä ilmoitetaan maksimiteholla, ja jos on tämä välähdyspää, niin kuin tässä mallissa, niin sanotusti zoomaava, niin silloin se ilmoitetaan aina sillä suurimmalla polttovälillä. Tässä tapauksessa on 105 milliä. Jos se on 35 milliä, 50 milliä, niin sitä ohjeluku putoaa huomattavasti sitten siinä vaiheessa. Yleensä salamalaitteen ohjekirjasta löytyy, ainakin pitäisi löytyä, ohjelukutaulukko. Mä nyt tiedän, näkyykö tää siinä kamerassa, mutta tossa on nyt tuo, ja siinä lukeekin tuolla ylhäällä vielä, että iso 100 metreissä. Täältä voi sitten katsoa eri tätä taulukkoa lukemalla, että esimerkiksi nyt sitten 35 millivolttoväliä vastaavassa asennossa, niin tämän ohjeluku on enää 36, kun 105 milli, se on se 55. Sitten, kun tuossa sitä etäisyyttä mitataan, niin se on nimenomaan siis tästä salamasta siihen kohteeseen. Nyt jos me heijastetaan valo katon kautta näin, niin matka pitenee. Se pitää ottaa huomioon. Eli se on aina se valon kulkema matka tästä salamasta sinne kohteeseen. Se ei ole se, mikä on suora välttämättä, jos se siis heijastetaan. Ja sitten on vielä sellainenkin juttu, että tässä salamassa tämmöinen kikkari, että se vetää ulos ja kääntää tuohon eteen. Tämä hajottaa tuota valoa, vähentää tietysti valon määrää jonkun verran. Niin ohjeesta löytyy, että mitä tuo sitten tekee käytännössä. Nyt jos katsotaan ohjekirjaa, niin siellä lukee, että tuon hajottimeko kääntää eteen, niin salama päät zoomaa
17 mm polttovälillä tässä tapauksessa. Ja sitten katsotaan täältä taulukosta, niin 17 mm polttovälillä tuo ohjeluku on enää 15. Se on tämmönen, mikä on hyvä muistaa. Eli telepäässä maksimiteho ja laajakulmassa se on sitten pienempi. No kun tuosta isoarvosta oli puhetta, niin kun tietää, niin se vähän vaikuttaa asiaan. Niin, sellainen jäi vielä sanomatta, että nyt kun tätä mitataan sitä valotusta, että millä etäisyydellä se on oikein, niin kyllä se on vaan tästä salaman valosta. Ei oteta muuta valoa huomioon. Esimerkiksi tässä huoneessa on nyt lamppu katossa, ulkoa tulee valoa. No kaikki siihen lisäksi sitten, mutta nyt kun näitä ohjelukuja lasketaan, niin se on vaan tämä salaman valo. Ei oteta tätä muuta huomioon. Käytännössä siis otetaan kuva täysin pimeässä. Sikäli. Niin, sitten se isoarvo. Niin siihen on nyt parikin semmoista keinoa. Toki se voi taulukostakin katsoa sitten, jos sattuu, onkohan tää muuten. No ei tässä ole, mutta niitä on valmiita taulukoita, jossa on sitten kertoimet laskettu, mutta yksi tapa on se, että kun me tiedetään ohjeluku iso satasella, niin jos me halutaan kuvata jollain toisella isoarvolla, niin katsotaan monta, vaikka nyt sitten 408, niin katsotaan montako aukkoa se suurempi isoarvo on siitä satasesta. Ja nyt kun tämä saadaan tietoon, se sitten aukko 2, 3,3, niin sitten vastaavasti salama ohjelukua täytyy, tai siis sitä aukkoa pitää siellä säätää pienemmäksi, niin silloin saadaan se. Sillä tämä ehkä vähän mutkikasta, mutta tuo yksi sellainen helppo tapa, tai mun mielestä helppo tapa on se, että jos me nyt kuvataan vaikka iso 400, niin lyödään laskimeen se iso 400, eli siis se 400 otetaan siitä neliöjuuri, me saadaan 20 ja jaetaan se 20 kymmenellä, saadaan 2. Tarkoittaa sitä, että jos mä ruuvan iso arvo 400 ja täräytän muuten samoissa olosuhteissa tällä salamalla, niin kerroin on 2, niin silloin tämä ohjeluku onkin 110, kun tämä iso satasella 55. Eli se on ehkä se helpompi tapa, mikä on, että isoarvosta 4 juuria siitä tuloksesta jaetaan vielä 10, niin saadaan kerroin. Sitten voidaan ruveta taas miettimään sitten, mitä sillä ohjeluvulla tehdään jälkeenpäin. Sitten toki tämä salaman teho vaikuttaa. Tässäkin pystyy säätämään tehoa. No, täysteho on tietysti se, millä tämä ohjeluku on alun perinkin laskettu tähän. Mutta sitten on näitä, yleensä se menee sillä lailla siinä hetkinen, onko tässä nyt 8 näitä kohtaa. On täysteho, sitten on puoliteho, 1/8. Sitten tulee neljäsosa teho, 1/4, 8, 16, 32, 64 ja sitten viimeisenä 128 maksimitehosta. Saattaa olla, että jos mennään sitten pienemmällä, se olisi sitten varmaan seuraava pykälä 256, mutta yleensä se on täydestä tehosta tuo 128. Ja nyt kun tiedetään teho, jos mä säädän tänne salamaan esimerkiksi 8 tehon, niin siihenkin on kiva matemaattinen kaava, niin kuin kaikkein tuntuu nykyään olevan. Niin osatehon ohjeluku saadaan, kun täysteho, tässä on tapauksessa 5,5, kerrotaan sen osatehon neliöjuurella. Meni vai se nyt oikein? Jos mä pistän 1/8 tehon tähän, niin ensiksi lasketaan se 1/8, se on 0,125. Ja tästä 0,125 otetaan neliöjuuri. Ja sitten mitä siitä tulee, niin se kerrotaan 55, niin saadaan 19,4. Tämän salaman ohjeluku 8 teholla on 19,4. Yllättävää kyllä täällä on valmistaja tehnyt, tai ainakin tässä mallissa. Se on tuossa tuo, sieltä löytyy osateholla valmiiksi nuo. Ei tarvitse laskea, katsotaan, no sitten meillä oli 8 teho.
täysvalaisukulma, niin tämä antaa 19,5 ja matemaattinen kaava antoi 19,4, eli näyttää toimivan tuo kaava. Se on se salama tehon vaikutus, eli se niin kun näkyy, kun teho putoaa, niin ohjelukukin lähtee putoamaan hyvin nopeasti. Sitten yksi mikä on, että jos käyttää erilaisia suodattimia, jotkut niistä pudottaa valovoimaa tai valoa, jotkut ei. Esimerkiksi tällainen ND-suodatin, eli harmaa suodatin. Tämän ainoa tehtävä on pudottaa valoa, ei vaikuta värisävyihin, kelvineihin tai muuhunkaan, jos ruvetaan noita valkotasapainoa. Tämä ainoastaan vähentää valoa, joka sieltä objektiivin läpi päästään. Tämä on nyt ND4 tämä. Nyt täytyy sitten vaan tietää tai katsoa jostain, mutta siis tämä pudottaa valoa kahden aukon verran tasa kaksi aukkoa. Ja nyt sitten matemaattinen kaava, mikä ton vaikutus siihen ohjelukuun on, niin se on ohjeluku kertaa 0,5 potenssia n ja siitä se neliöjuuri. N on nyt sitten se, että montako aukkoa se on, onko se 1,3 tai mikä se nyt sitten onkin. Mä huomasin, että tässä tuli nyt vähän hassu, mutta kun tässä se on kaksi aukkoa, niin 0,5 potenssiin 2 ja sitten siitä neliöjuuri. Niin kuin varmaan muistatte koulusta, niin jos luku korotetaan toiseen potenssiin ja siitä otetaan neliöjuuri, niin se on se luku itsessä. Eli tässä ei tarvitse edes laskea mitään, mutta siitä tulee siis se puolikas. Ja sitten 55 kertaa se 0,5, niin tämä salama, jos mä pistän tämän harmaan suodattimen objektiivin eteen, väläytän tämä täydellä teholla, niin tämän ohjeluku onkin siinä vaiheessa 27,5. Se on semmoinen kohtuullisen yksinkertainen matemaattinen kaava loppujen lopuksi. Sitten valotusaika, sekin on vähän semmoinen, että periaatteessa sillä ei ole mitään merkitystä. Ja oikeastaan, jos nyt muistetaan, niin kuin tuossa sanoin alussa, että tämä ohjeluku lasketaan niin, että tämä salama on ainoa valolähde, mitään muuta ei ole tätä ympäröivää valoa, niin valotusajalla ei ole mitään merkitystä. Niin kuin tuossa kaavassakin, jos on etäisyys kertaa aukko ja siitä tulee ohjeluku, se on ihan sama sitten valottaako sekunnin tai 10 sekuntia, ei ole mitään merkitystä siinä vaiheessa. Ainoa, mikä siinä saattaa tulla, on sitten, että jos mennään salamatäsmäystä nopeampaa aikaa, niin osa kuvasta ei välttämättä ehkä valotu, tai ei pitäisikään valottua, siinä jää semmoinen harmaa raita sinne jonnekin kulmaan, riippuen onko ensimmäisen vai toisen verhon suhteen sitä salamaa räpsytelty. Mutta noin, niin kuin pelkästään salaman ohjelukua ajatellen, niin valotusajalla ei ole mitään merkitystä. Tämä salama, kun se tuli markkinoille, se tuli silloin filmiaikaa EOS 3 kanssa. Niin nyt kun käytännössä sitten kun mennään, niin sillä valotusajalla on sen verran merkitystä, että jos me ollaan hyvin nopeissa valotusajoissa ja käytetään sellaista nopeana, mikä se nyt on, tämä puhutaan FP-salamasta, mutta siis 3 ja tämän kanssa niin oli mahdollista käyttää mitä tahansa valotusaikaa. Siellä oli kyllä salamatäsmäysaika, mutta pystyttiin käyttämään nopeampaakin. Nyt ongelma on se, että tämä ohjeluku, voisi sanoa, että se romahtaa, kun valotusaika on äärimmäisen lyhyt. Jos mä nyt otan tästä esimerkin, niin tele päällä, jos valotusaika on 8000 osa sekunti, niin tuon salaman ohjeluku on 4,9. Jos polttoväli on 17 ja edelleen se nopea, niin ohjeluku on 1,3. Eli nyt kun mennään tämmöisiin poikkeustilanteisiin, niin kyllä siellä sitten rupeaa vähän tuolla valotusajallakin olla merkitystä siinä mielessä, että tuo ohjeluku romahtaa käytännössä. Mutta täällä on valmistaja tehnyt tämmöisen taulukon, se on tuo alempi tuossa. Se nyt ei näy tuossa sinun hirveästi numeroita ja kaikkea pientä tekstiä muutenkin. Mutta täältä voi sitten katsoa, että jos nyt haluaa kuvata 1000 sekunnin valotusajalla vaikka 50 mm polttovälillä, niin tuon ohjeluku on silloin 10,5. Ja sitten kun tiedetään ohjeluku, niin sillä voidaan laskea sitten niitä aukkoja, etäisyyksiä, mitä kaikkea onkin. Tässä on nyt tämmöinen, mitäs toi näyttää, ne on 15 minuuttia, millaan tässä näin kauan meni.
Mutta joo, tässä oli tämmöinen nopea raapaisu siihen, mitä tämä ohjeluku nyt on käytännössä. Sitten sellainen pitää muistaa, että jos näitä rupeaa laskemaan, niin laskee sitten ihan oikein. Nimittäin, muistatte varmaan sieltä koulun, peruskoulun tai mitä koulua olettekin käynyt, niin siellä on sellainen, että fysiikkaa, kun se nyt on, taitaa olla. Etäisyyden kasvaessa valon määrä on neljäsosa, siis silloin kun se tuplaantuu etäisyys. Tämä on semmoinen, mikä pitää sitten muistaa, että ei saa oikoa yhtäkkiä. No joo, mä lisään tehoa tuplasti, niin se korjaa sen sitten. Ei toimi ihan niin. Tai että jos meillä on tämmöinen, niin mä tuon kohteen 4 metristä 2 metriin, niin silloinhan tämä on hyvä. Ei ole ihan niin. Etäisyys 2-kertaistuu, valomäärä putoaa 1/4. Se pitää sitten muistaa, että nyt kun näitä kaavoja, niin laskee sen ihan oikein, eikä rupea oikomaan tuolloin. Se menee pieleen muuten. Siinä on semmoinen pieni peruskoulumuistokin tuosta vielä tähän väliin. Mutta joo, nykyään kaikki on automatiikka-aineita, tarvii muuttaa salamakameraan kiinni virta päälle ja aikun kuvaamaan, se on niin helppo. Nykyään se automatiikka ottaa huomioon vallitsevan valon, salaman tehon, polttovälin, isoherkkyyden, aukon, mikä siellä kamerassa on. Kaikki se ottaa siinä, kun painaa laukaisia. Se on hyvin nopeata tuo elektroniikka nykyään ja valmiit kaavat siellä kameran muistissa. Et eipä näitä nykyään juuri tarvitse miettiä, mutta jos nyt joku on joskus sitä ihmetellyt, mitä se ohjeluku ja mitä sillä voi tehdä, niin tässä nyt tuli tämmöinen pieni nopea, sanoisiko nyt tietopläjäys tähän väliin. Että jos joku haluaa enemmän katsoa, niin englannin kielellä löytyy, kun kirjoittaa hakukoneeseen Flash Guide Number, joka siis tarkoittaa salaman ohjelukua. Suomeksi mä löysin aika vähän, kun mä tätä hain, mutta englanniksi löytyy kyllä ihan kiitettävästi, jos semmoinen kieli taipuu. Ei mitään, mä menen editoimaan tämän tai ensiksi menen kahville ja se on sitten taas ehkä joskus seuraavalla kerralla. Moro!